Hirvee, se oli jälleen pikkutummainen vitsin vuoro. Kolme hiirtä istuu rähjäisessä baarissa ja yrittää tehdä toisinsa vaikutuksen kovuudellaan. Ensimmäinen hiiri siemaisee mojovan paukun viskiä, tempaisee lasin seinään ja sanoo: aina kun näen hiirenloukun, laukaisen sen jalallani, nappaan tangon hampaisiini, punnerran parikymmentä kertaa, jotta saan ruokahaluni nousemaan ja syön sitten juuston. Toinen hiiri tilaa tuplakossun, heittää sen heltaassa ja lausuu: joka kerta kun törmään rotan myrkkyyn ja vien sitä kolooni, puristan sen jauheksi ja sekoitan aamukahviini. Sillä lailla saan sopivasti energiaa päivän varalle. Äänessä olleet hiiret kääntyvät kysyminä kolmannen kumppaninsa puolena. Kolmas päästää pitkän huokauksen ja lausuu: minulla ei ole aikaa moiseen pelleilyyn. Lähden tästä kotiin naimaan kissaa. Mutta jotta vitsin tekeminen ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni vattumehu. Oi. Tekipä se höpö. Noin, olkahan kunnolla. Se on morjes.